jee, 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 jee. Tunsin kerran miehen, joka laulun keksi. Se oli kai tehty jo ennenkin, mutta nyt se muuttui ainutlaatuiseksi. Hän sitä soitti ja hioi, sille nimenkin antoi. Ja sydän pamppaillen levyyhtiöön kantoi. Ne sanoi, aika hyvä tuote, muttei prime time kamaa. Ei tällaista kukaan halua, vaan aina sitä samaa, niin kuin ennenkin. No joo, nyt on hiisi, hän sanoi, laulun toiseen firmaan roudas. Ihan hyvä biisi, ne sanoi, oikein sisältää kouras. Kyllähän me, mutta studioaika on kallista. Ja tää sun laulu on liian pitkä ja vähän väärän mallista. Ne sanoi, ei me tätä tehdä, eikä Yle sitä soita. Vain soittolistan kautta me saadaan leivälle voita ja enemmän. Hän teki levyn itse, kannetkin piirsi. Otti lainaa pankista, sielunsa laulun siirsi. Mutta vastaan tuli vieläkin korkeampi muuri. Tämä kuuntelijatutkimukseen pohjautuva ylensoittolista diktatuuri, joka sanoo, ei me tätä haluta, eikä Yle tätä soita. Eihän tällaisella biisillä edes Amerikkaa valloiteta. Jee, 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 jee. Oulun radion toimituksessa oli muutama tuttu. Jospa suhteella sais laulunsa soimaan, mutta siellä oli sama juttu. Ketä täällä pitää naida, että sais laulunsa radiosoittoon, mies kysyi. Eipä riittää sekään taida, tässä taistelussa voittoon, ne sanoi. Aivan hyvä biisi, muttei Yle sitä soita. Eihän tällaisella biisillä edes Euroviisuja voiteta. Aivan hyvä biisi, muttei Yle sitä soita. Eihän tällaisella biisillä edes Euroviisuja voiteta. Ei tosiaankaan. Tunsin kerran miehen, joka laulun keksi. Ja laulunsa avulla hän muuttui paremmaksi ihmiseksi. Hiukkasen